niin kuin mä oon suht varma, että jonkunlainen velkakriisi tulee Yhdysvalloissa, niin se on lyhytkestoinen ja se tapahtuu 15 vuoden päästä. Niin. Että kannattaako tässä niin kyykkiä shorttipositiossa 15 vuotta? Mun mielestä ei. No ei todellakaan. Että keulaportti auki vaan sinne, niin katsotaan mitä tulee. Onhan sitten maailmassa aina jotain kriisejä. Jos katsotaan niin kuin 100 vuotta taaksepäin, maailma on ollut täysin täynnä kriisejä ja osakkeet on tuottanut selvästi enemmän kuin bondit. Mutta minkä takia Euroopassa tilanne on vaikeampi, on se, että mikään näistä ratkaisuista, mitä meillä on käytettävissä Yhdysvalloissa, ei ole käytettävissä Euroopassa. Et me ei saada rajoja avaamalla tänne Elon Muskeja tai Jensen Huangeja tai tällaisia. Me ei saada niitä tänne. Me ei voida laittaa arvonlisäveroa, koska meillä on jo arvonlisäveroja. Me otetaan 8% PKT siitä vuodesta. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Tuomo Vuoltojen-aho ja me tehtiin tää spontaanisti. Sä olet Helsingin kauppakorkeakoulun tukisäätiön 50-vuotisjuhlan keynote speakeri. Kysyin sitten, että tuus vetään tää mun kanavalla, niin hienoa, että jätkä lähti, mutta samoin kuin Jyri Engeström, joka oli täällä, niin sanoi, että voiko se tehdä tämän niin kuin iltapäivällä, kun mä oon vähän Amerikan ajassa. Joo. Se on monipaikkainen jätkä. Joo, just herännyt. Joo, ja Jyri veti sen kahvilla ja mä pistin sut valittiin Credit Suissein ja RBS:n välillä, niin sä valitsit Credit Suissein. Ihan Credit Suissein muistoksi. Joo, mulla on siis, että oli semmoinen fetissi, kun mä olin Lontoossa 13 vuotta, että mä keräsin investointipankkien kahvimukeja ja sain muun muassa Goldman Sachs-muki, joka pöllittiin, joka vähän harmittaa. Mulla on esimerkiksi Lehman Brothers ja DLJ ja tämmöistä. Mutta sä vältit tämän investointipankkikulman. Mä tuossa soitin Lindforsin Juhalle, joka on nykyään Lifelineissa, että etteikö te ollut samaa porukkaa ja kauppakorkeakoulussa ja semmoisia niin aika reippaita jätkiä. Niin kuin, heti ei tullut mieleen, että sä niin lähdet FAMan tutkimusassistantiksi tuonne Chicagoon ja siitä myöhemmin Harvardiin. Päätitkö se niin aina mennä akateemiselle polulle? Joo, siis se oli mun ykkössuunnitelma silloin kauppiksen jälkeen. Mä olin sitä ennen, puhuit tuosta investointipankkityöstä, niin mut rokotettiin sille tuolla Goldman Sachsilla kesäharjoitteluna 95. Että mä olin siellä 2 kuukautta ja se oli tosi mielenkiintoista ensimmäisen kuukauden. Ja toisessa kuukaudessa sitten oli sellainen, että niinku tuli sellainen, että tämä on nyt nähty ja sitten oli kiva lähteä jatko-opiskelemaan. Ja se oli loistava kokemus. Mutta sen takia, pelkästään sen takia, että se oppi paljon siitä työstä, mutta myös oppi itsestään sen, että investointipankkityö ei ole mulle se, mitä mä välttämättä haluan niin corporate finance. Mäkin oikeastaan siis kyynellä varmaan kaikilta katsojilta ja kuunnelijoilta, niin mäkin halusin, että mä olin mielestäni tosi kova johdannaisissa ja tein graduninkin siitä. Ja Kelloharju pyysi mua niin kuin tavallaan tutkijatärkille, mutta kauppikseen. Sitten mä ajattelin, että ei investointipankkihommi. Mä olin ollut siis tuolla investointipankissa kesäduunissa, niin mä ajattelin, että tämä on niinku, this is the shits, mutta mä ajattelin, että mennään niinku johdannaisiin ja tämmöisiin, mutta sä olit ensimmäinen vaihe, sä olit 5 vuotta FAMan tutkimus. Joo, siis niinku University of Chicagossa mä tein mun tohtorin tutkinnon ja mä olin Eugene FAMan tutkimusassistanttina, itse asiassa teaching assistant, eli opetin hänen kanssa sitä kurssia hänen allaan, Peter Hechtin kanssa, joka on nykyään AQRlla. Ja se oli tosi mielenkiintoinen kokemus myös. Et sieltä sitten valmistuin 2000 ja päädyin yllättäen Kansiksen laitokselle töihin Business School. Joo, FAMA, mistä beta niin kuin Frenchin kanssa, Capital Asset Pricing Model, eikä niin. Uskotko muuten tämän tason teorioihin enää? No se on vähän monimutkainen kysymys, mutta mä uskon kyllä siihen, että markkinat on sillä tavalla tehokkaita, että on erittäin vaikea tehdä systemaattisesti voittoja matalalla riskillä markkinoilla. Ja sillä tavalla markkinat on niin kuin todella tehokkaat. Sitten on se aivan eri kysymys, että miten tämä tehokkuus sitten niin kuin siirtyy siihen, että onko hinnat oikein vai ei. Et meillä voi olla esimerkiksi sellaisia tosi pieniä ja tosi riskillisiä väärinhinnoitteluja osakkeiden hinnoissa, joissa se väärinhinnoittelu niin kuin se oikeenee tosi hitaasti ja silloin siellä voi olla niin kuin tosi iso vaikutus tähän hintaan. Eli että se, että jos otetaan nyt esimerkiksi Nasdaq, jos Nasdaq on alihinnoiteltu 50% tai ylihinnoiteltu 100%, niin siinä on tosi vaikea kenenkään tehdä mitään arbitraasia tai edes niin kuin lyödä sitä vastaan, sitä väärinhinnoittelua vastaan vetoa matalalla riskillä ja sen takia sitä ei tehdä. Ja sen tyyliset väärinhinnoittelut mun mielestä voi jäädä henkiin tuon markkinoilla. Mutta sitten taas sellaiset, jos on niin tuhansia mahdollisuuksia
samana päivänä tehdä joku nopea siirto johonkin suuntaan, niin markkinat eliminoi sellaiset väärinnanlottelut tosi nopeasti. Joo, mulla oli tässä tämä herra Bessenbinderkin teki, siis mä tykkään tämmöistä analyyseistä, että analysoidaan kaikki osakkeet, niiden kaikki tuottohistoriat, ja hän päätyi siihen, että 4% osakkeista tekee sen ylituoton indeksissä, niin mä oon tavallaan yhä enemmän ja enemmän ostanut sitten tehokasta indeksiä tämän niin kuin opittuani. Joo, sitä ei vaan etukäteen tiedä, vaikea arvata, että mitkä 4%. Niin, näin on, niin sen vuoksi se indeksi hoitaa tämän ongelman sun puolesta. Joo. Näin on. Mutta sen jälkeen sä menit Harvardiin ja siellä tutustuit sitten Arrow Street Capitalin porukkaa ja päädyit sitten Arrow Street. Tämä on tämmöinen käsittääkseni 200 miljardin, ei nyt ihan Bridgewater, mutta samaa tasoa kuitenkin oleva. Joo, eli ton Harvardin vuodet oli myös tosi mielenkiintoisia ja sitten 2004 lopussa oli aika tehdä sellainen niin kuin pysyvämpi siirto yksityissektorille, kvantitatiiviseen varainhallintaan. Ja Arrow Street oli tosi hyvä kokemus. Ja siellä mun pomo oli Peter Athens pitkän aikaa, ja mä vedin sitä meidän tutkimusosastoa, joka teki näitä sijoitusmoottoreita. Arrow Street, siellä on nuoremmat kaverit nyt ottanut kapulan käteen, jatkaa viestiä, firma menee tosi hyvin, ja mä oon nyt taas sitten siirtynyt uuteen vaiheeseen elämässä 2022 lähtien. Mä oon nyt eläkkeellä. Hyvä juttu, ja mä eilen otin muuten sulle tämmöinen optio siellä illassa, että sä matchaat näitä lahjoituksia tukisäätiölle, mä vetäisin 100 seinään, että sieltä toivottavasti sä löydyt sitten saman verran. Hyvä, meiltä tuli saman verran. Joo, mutta hieno, siitä kyllä tykättiin tilaisuudesta, ja siis tämä aihe on, minkä sä vedit siellä, oli tämmöinen mun mielestä vähän first world problems, ottaa huomioon, että munkin portfoliosta enemmän ja enemmän on niin kuin jenkeis kiinni, että tämä 35 biljoonaa, kai se on se suomalainen sana. Niin Amerikassa me puhut triljoonista, että kielitoimisto, jota nyt ei ole enää olemassa, että kielitoimisto voisi antaa nuhtelun mulle, jos mä puhun näistä numeroista triljoonina, kun se on tämä amerikkalainen triljoona, näin. Eikä eurooppalainen triljoona. Niin tämä federaatiovelka on niin kuin ongelma, ja sä kävit sen niin kuin urhoollisesti läpi, että kyllä, se on ongelma, jota on niin kuin aivan melkein mahdoton ratkaista ainakin poliittisen kanavan kautta. Niin käydään nyt tämä sun first world problem läpi, että miksi tämä 35 biljoonaa niin kuin on käytännössä kestämätön ongelma. Joo, eli ja vielä jos tarkennetaan siihen, että se velan taso ei välttämättä vielä ole se ongelma Yhdysvalloissa, vaan se on se, että miten se velka kasvaa. Eli jos me lähdetään tästä Congressional Budget Office, joka on sellainen poliittisesti sitoutumaton elin siellä, niiden ennusteista, ne ennustaa sitä, että velka kasvaa niiden ennustehorisontilla 75 vuotta ihan räjähdysmäisesti nykypolitiikalla ja nykylailla. Ja tässä tämä CBO-ennusteet on historiallisesti ollut harhaisia sillä tavalla, että ne on aina vähän optimistisia. Ja syy, minkä takia ne on optimistisia, on pääasiassa se, että niiden pitää tehdä sellainen skenaario, missä ei niin kuin oleteta, että tulee jotain kriisejä. Mutta kriisejä nyt tulee. Viimeisen 25 vuoden aikana meillä on ollut Amerikassa 9/11 terroristi-iskut ja sen jälkeen ne sodat. Sitten on ollut tämä finanssikriisi ja sitten on ollut koronakriisi ja näin edelleen. Ja näitä tällaisia tämä ennuste jota huomioon. Joo, laitetaan tähän kuvaan. Se on vähän niin kuin tuon Fedin korkoplotti, että se ikinä ei mätsää siihen oikeaa korkopolkuun. Ja sitten jos tehdään sellainen yksinkertaisempi laskelma, missä niin kuin sanotaan vain, että ollaan kriisissä sen verran ajasta, kuin mitä keskimäärin historiallisesti ollaan oltu, niin päädytään vielä vakavampaan tilanteeseen ja pessimistisempiin ennusteisiin valtion velan osalta. Joo, ja tässähän tietysti tämä on nominaalista tämä velka, ja yksi ratkaisu on tietysti, mullakin on ollut funktionaalisen rahoituksen MMTn tohtoriopiskelijoita täällä puolustamassa niitä, käydään niin kuin mahdollisiin ratkaisuihin, tai lainausmerkeissä ratkaisuihin myöhemmin, mutta jos tämä niin kuin tuo konkreettien tasolle, niin eikö tämä lähde niin kuin tästä federaation budjettialijäämästä? Joo, ja nimenomaan tästä perusalijäämästä se lähtee, että se perusalijäämä on korkea ja varsinkin se on nyt korkea, mutta jos se normalisoidaan
sellaiseen niin kuin tyypilliseen taloudelliseen tilanteeseen seuraavan 30 vuoden aikana, seuraavan 50 vuoden aikana, niin sitten se on todella korkea. Mitäs nämä adjustoinnit on? Siis tämä alijäämähän, perusalijäämä on, että sä niin kuin, kulutat enemmän kuin sä kerät fiskaalirahoja. Siis. Joo, aivan, että otetaan tämä niin budjetti-alijäämä ja lisätään siihen takaisin korot. Eli että se on se perusalijäämä. Mä voin avata sitä myöhemmin, jos käydään nämä teesit läpi, niin nyt on se, että tällaiset helpot ratkaisut, mitä on ehdotettu, niin ne ei ole oikeita ratkaisuja, ne on umpikujia, ne ei ratkaise tätä. Ja todelliset ratkaisuvaihdot on tosi vaikeat poliittisesti. Ja mun ennuste on tässä se, että Yhdysvalloissa ei pystytä tekemään tällaisia poliittisesti vaikeita ratkaisuja ilman, että tämä tilanne kriisiytyy. Eli mun ennuste on se, että tämä valtionvelka tulee tavalla tai toisella kriisiytymään, ja sen jälkeen saadaan se poliittinen konsensus, että tehdään vaikeat ratkaisut, ja sitten sen jälkeen tilanne on itse asiassa tosi positiivinen Yhdysvalloissa, koska muu talous toimii todella hyvin. Joo, no käydään läpi tavallaan tämä yhtälö, sulla oli tämmöinen, sä jotenkin viihdytit yleisöä siinä, että Stephen Hawking tyyliin, että jos on niinku yhtälöitä, niin jengi suunnilleen nukahtaa kesken, mutta tämä vaikutti semmoiselta yhtälöltä, jonka KTM:kin ymmärtää. Joo, eli nyt jos ajatellaan, että meillä on niinku tämä yhtälö, jonka mä näytin siinä esitelmässä, niin se vaan sanoi, että jotta valtion velka stabiloitus tietylle prosenttiosuudelle BKT:sta, niin se tarkoittaa sitä, että perusalijäämän ja sitten kasvuvaikutuksen summan pitää olla 0. Eli tämä kasvuvaikutustermi, minkä mä näytin siellä, niin se on aika helppo nyt näille länsimaille, koska velka on niin lähellä 100% BKT, että se on käytännössä vaan se reaalikorko miinus reaali BKT:n kasvu. Eli nyt niin kuin raakasti yksinkertaista, ja se on vaan sellainen, että meidän pitäisi saada nollaan perusalijäämä ja siihen miinus BKT:n kasvu plus reaalikorko. Ja no jos mietitään ensin näitä, miksi se perusjäämä poikkeama niin kuin vähättelee jopa sitä CBO:n niin kuin ennusteita, niin siinä löytyy tämmöisiä rakenteellisia syitä, jotka pitää niin kuin vähän yli syklin lyödä siihen. Joo, eli nythän, jos me lähdetään nykyisestä perusalijäämästä, joka tänä vuonna todennäköisesti Yhdysvalloissa on liittovaltiotasolla 3% BKT, lähdetään siitä. Ja sitten katsotaan, normalisoidaan työttömyys siellä niiden normaalitasolle, mikä on noin 5,5%. Että keskimäärin voitaisiin olettaa, että se on niin kuin siinä historiallisessa keskiarvossa. Se tarkoittaa, että nykyisen matalan työttömyyden nykyisen matalan työttömyyden tasolta tulisi noin 0,5% BKT lisää sitä perusalijäämää valtion menojen kasvun kautta työttömyyskorvaukset ja näin edelleen, ja toinen 0,5% verotulojen tippumisesta. Eli täällä me päästään 3%–4%, kun otetaan tällainen syklinen tasaus siihen. Sitten katsotaan sitä ihan CBO:n ennusteet siitä, että miten tämä Social Security, Medicare ja Medicaid, mitkä me suomeksi käännän ihan vain niin kansaneläke ja terveydenhuolto, niin näistä ne tulee kasvamaan 2% yksikköä BKT:stä. Niin, eikö se ole semmoinen tavalla, että se semmoisen 10 vuotta tai vähän allekin vaan sitä rahastoit, että sitten se pitää tavallaan vetää se ressu päälle? Joo, se rahastointi on niin kuin sinänsä vaan sellainen niin kuin silmänkääntötemppu, että mä en näissä laskelmissa. Niin vähän niin kuin pay as you go kuitenkin. Joo, se on täysin, että se on vaan niin kuin sellainen, että jos se rahasto laitetaan valtion velkakirjoihin, niin mitä? niin onko sitä mitään niin, siirrät vaan sitä. Niin, se on siellä sellainen. Mutta melko pieni adjustointi kuitenkin. Joo, eli mutta tämä 2% on se, mikä se on CBOlta. Ja niillä on se, että se vain johtuu siitä, että väestö vanhenee myös Yhdysvalloissa. Ja sitten terveydenhuollossa on niin kuin inflaatio ja tällaista. Nyt me ollaan 6% perusalijäämää. Ja sitten on se ehkä isoin juttu, mitä ihmiset ei ota huomioon, varsinkin CBO, on se, että nyt me ollaan siirrytty uuteen kylmään sotaan. Ja nykyään tällä hetkellä amerikkalaiset käyttää noin 3% BKT puolustusmenoihin, ja minimissään niiden pitää nousta siellä 1990-tasolla, eli edellisen kylmän sodan tasolle, että se on niin kuin vähintään nousee 6% BKT:stä. Edellisen kylmän sodan aikana puolustusmenot BKT:sta Yhdysvalloissa ei ole ikinä laskenut alle 6%.
Eli että tästä sieltä tulee 3% lisää. Et nyt me ollaan niin kuin perusalijäämässä, joka on niin kuin mukautettu tähän uuteen tilanteeseen, ennuste perusalijäämälle, joka on 9% BKT, ja se on aika korkea. Joo, ja tämä on vielä siis, jenkit oikeasti, ne on maailman kovin sotilasmahti, niin tämä on aika karua, mutta siis näin se tosiaan on ollut historiassa, ja saa sitten näitä peace-dividendiksi, näitä kutsutaanko tavallaan Naton spennin alla sitten kaikki, palataan tähän ehkä Eurooppaan myöhemmin sitten, niin täällä on tämmöisiä alijäämiä on paljon enemmän sitten täällä vanhalla mantereella. Joo, ja nyt tässä on se perusalijäämä. Tämä on se amerikkalaista ongelma, on tämä perusalijäämä. Sieltä kasvusta ei tule ongelma, kasvu on hyvä. Kasvu pitkällä tähtäimellä kansantaloudessa on väkiluvun kasvu plus tuottavuuden kasvu. Ja Yhdysvalloissa tuottavuus on kasvanut niin kuin 1,3-1,5% ihan tänä niin kuin hitaankin tuottavuuden kasvun aikana. Ja meillä myös väkiluku kasvaa, niin mä ennustan, että se olisi sellaista 2%, se reaalinen BKT-kasvu USAlle. Ja samaan aikaan, jos me vain mennään sinne 30 vuoden tipseihin, eli inflaatioindeksoituihin velkakirjoihin, me nyt voidaan nähdä, että amerikkalaiset tulee todennäköisesti maksaa sellaista 2% reaalikorkoa valtio, koska sä voit katsoa se vaan niin kuin lehdestä, internetissä katsoa, että mikä se 30 tips yield on, reaalikorko on 32%, mikä tarkoittaa sitä, että Amerikan valtion velkautumisessa ei ole sellaista kivirekeä tai sellaista velkaspiraalia, mikä tulee vaan siitä velasta itsestään, että se on vaan tämä perusalijäämä, eli se on 9% pitäisi sopeuttaa. Niin. Sopeuttaa 9% BKT pitäisi budjettiin sopeuttaa joko korkeimmilla verotuloilla tai pienemmillä valtion menoilla, ilman että aiheutetaan niin kuin iso lama. Ja tässä on tämä ongelma. Joo. No sitten on näitä ratkaisukeinoja. Ehkä näitähän, otetaan nyt vaikka sitten se inflatoidaan helkuttiin. Tässähän tietyllä tavalla nyt vedettiin tämän koronan ennen tällä quantitative easingillä ja muilla tavallaan kevään rahan aloilla ajettiin se reaalikorko negatiiviseksi niin kuin väliaikaisesti ja sitten samanaikaisesti luotiin niin kuin jopa kaksinumeroista tai korkeaa yksinumeroista inflaatiota, joka ainakin sitä nominaalista velkaa jonkin verran söi. Ja miksi tämäkin on näennäisratkaisu? Eli nyt jos mennään toisen maailmansodan loppuun, niin amerikkalaisilla oli silloin paljon velkaa. Ei ollut mikään yllätys, koska oli just käyty pari maailmansotaa. Siinä maailmassa oli kaikilla valtioilla, jotka voitti, oli paljon velkaa ja häviäjillä oli niin kuin sitten konkurssi. Mutta miten se valtionvelka hoidettiin silloin aikoinaan, niin se hoidettiin sillä tavalla, että inflaatio oli 4,6-4,7, oli 17-18% ja sitten ihan säätelemällä Fed määräsi nimelliskorko oli 2,5%, ja kyllä sehän voi velka sitten vähenee siitä, sillä inflaatiolla. Ja minkä takia se pystyttiin tekemään silloin näin, oli se, että amerikkalaisten perusalijäämä olikin ylijäämä. Eli olisi voinut vaan sanoa, että pitäkää bonding, että meidän ei tarvitse lainata lisää. Sitten toinen syy, minkä takia ne pystyi tekemään sen, että silloin oli toisen maailmansodan jälkeen oli erittäin tiukka pääomamarkkinoiden säätely. Rahaa ei saanut siirtää maasta toiseen. Että kaikki oli, omassa maassa oli niin kuin omat rahat. Ja ensiksi vapautui rahaliikenne siihen tällaiseen ulkomaankauppaan, mutta tällaisen niin kuin sijoitusvarallisuuden siirtäminen oli pitkään mahdotonta. Eli ei ollut niin kuin muita mahdollisuuksia kuin sitten niin kuin osakkeita, kotimaisia osakkeita tai sitten näitä bondeja. Ja vielä mä lisäisin siihen, että siellä oli aika pitkä maturiteetti muistaakseni veloissa. Mutta kuitenkin tänään pystyy sitten ratkaisemaan inflaatiolla. Ja silloin. No miksi me ei pystytä nyt ratkaisemaan sitä inflaatiolla, on seuraavat syyt. Ensinnäkin meillä on tämä perusalijäämä on korkea, että meidän jatkuvasti pitää mennä takaisin sinne markkinoille pyytää lisää rahaa. Se on ensin. Se niinku maturoi, tai uusiutuu se velka. Ja eli siis ei pelkästään se, että toi on totta, mutta ei pelkästään se, että meidän pitää sitä uudelleen rahoittaa sitä vanhaa velkaa, meidän pitää ottaa nettovelkaa lisää koko ajan. Eli meidän pitää koko ajan ottaa nettovelkaa. Sitten tämä maturiteetti tällä USA-velalla, se on aika paljon rahoitettu viime aikoina näillä treasury-billeillä sitä. Ne pitää koko ajan uudelleen rahoittaa. Joo, tosin tuossa on semmoinen teoria, mä kuulin, että on Fedin tietoinen taktiikka, jolla ne ajaa sen pitkän pään alas, että ne saa tavallaan sen yield curvein invertoitua, mikä nyt kuulostaa vähän niin kuin pöljältä, mutta siis ei välttämättä ole pelkästään, niin kuin, että markkina ei ottaisi sitä, vaan sinne tuodaan liian vähän sinne pitkään päähän kamaa, eli pidetään sitä korkotasoa sen vuoksi niin kuin alempana sillä pitkässä vaiheessa, kun se olisikaan. Niin siis Treasury Borrowing Advisory komitea siellä on, jos luet niitä sen presentaatioita vuosi sitten, niin siellä ne päätti, että ei kannata tehdä
niin kuin ei kannata lainata niin paljon pitkällä korolla, koska se alkoi nostaa niitä pitkiä korkoja. Niin. Että se on siirretty sitä nettolainanottoa tuonne lyhkäisempään päähän. Eli tässä on kaksi syytä. Ensinnäkin se, että maturiteetti on lyhyt, pitää ottaa lisää nettovelkaa. Sitten kolmas on se, että osasyy, minkä takia Yhdysvallat on pystynyt ottaa tämän velan, on se, että maailmassa on nyt äärimmäisen helppo siirtää rahaa maasta toiseen. Eli tämä pääoman liikkuvuus on sellainen, että nyt ei ole mahdollistakaan enää tehdä niitä temppuja, mitä tehtiin toisen maailmansodan lopun jälkeen, koska rahat lähtisi johonkin muualle. Niin. Eli tämän takia niin sellainen niin kuin tämän velan niin kuin reaaliarvon pienentäminen vaan sillä, että pidetään korot matalalla ja annetaan inflaation laukata, ei todennäköisesti ole toimi. Joo, tässä siis kun tämähän on niin kuin valuuttasidonnainen ongelma, niin siis yksi ratkaisu, koska siis omistusoikeudethan ei ole tavallaan valuuttasidonnaisia, että sulla on joku arvo assetille, oli se sitten tuottaisit mitä niin kuin currencya tahansa, koska ne tuottaa niin kuin reaalisia asioita, usein assetit, niin että tavallaan niin kuin tuhotaan vaan se dollari. Eli sitten siitähän myötä sen ominainen velkakin tuhoutuu. Ja sitten tavallaan omistusoikeudet jää. Niin, mutta se on tosi vaikea. Ensinnäkään amerikkalaisten ei kannata $1,000. Ja toiseksi se inflaatio, millä se tuhotaan, niin se pitää tapahtua niin kuin ihan muutamassa vuodessa. Näillä sitä ei voi niin kuin levittää, sitä ei voi niin kuin tasata 50 vuoden yli helposti nykytilanteessa noiden syiden takia, mitä me laskin tässä. Et sen takia mä en usko, että se niin kuin inflaatio ei ole tähän realistinen vaihtoehto. Joo, mä mietin tässä Argentiinan Javier Milei, koska sillä on samat ongelmat vielä pahempana, mutta sitten sillä on vielä niin kuin dollarivelkaa, että se ei tavallaan pysty geimaan sitä. Joo, eli tietenkin Yhdysvalloissa on niin kuin se niin kuin hyvä, niillä on hyvä tilanne sillä tavalla, että ne on vain sitä omaa valuuttaa, velkaa muille, että se on siellä. Eli tässä oli tämä reaalikorkojen laskeminen, niin sanottu financial repression, ja inflaatio, ne ei nyt nykytilanteessa ole niin kuin mahdollisia ratkaisuja. Niin, ja osittain tuo valtionvelan alentaminen inflaatiollakin tuli tässä käsiteltyä. Joo, niin ne on, ja puolustusmenoja ei voi vähentää, siitä monet ehdottaa. CBO ennustaa, että ne laskee edelleen, vaikka ne pitää vähintään 2 kertaa. Vähän niin kuin Trumpi, että hoitakaa te muut oman osanne. Niin siis se että me jouduttaisiin vaan kaksinkertaistamaan, niin se olettaa, että kaikki muutkin kaksinkertaistaa. Niin. Tai sitten pistetään jotenkin nämä diktaattorit kuriin. Niin. Talouskasvu, monet sanoo, että meidän pitäisi vaan nopeuttaa talouskasvua. Mutta eiköhän meillä on jo aika nopea talouskasvu. Se on niin aika maailman parhaasta päästä isoista maista. Ja jos se niin helppoa olisi, niin miksei me olisi sitä tehty ennenkään. Et se on niinku, ne on niinku sellaisia niinku, unelmia vaan, että jostakin pystyttäisiin niinku nopeuttaa talouskasvua. Ja sitten viimeiseksi mä sanoin, että tuolla Yhdysvalloissa niinku, ehkä suomalaiselle yllättäen se, että jos siellä nostetaan korkein tuloveroprosenttia korkeatuloisille, niin se ei yleensä sitten niinku käänny valtion korkeimmiksi. Joo, ja mua vähän nauratti, kun se näytti sen käyrän. Se on toki vaan niinku federaatio, mutta se niinku käppäsi siihen 40, että siis Suomessa on 59,2, mikä on Belgian jälkeen, ja Belgiassakin on vielä perheverotus, joka siis meillä on, voi sanoa, niin kuin maailman toisiksi korkein marginaaliveroaste Suomessa. Niin palkkatulovero. Mutta sitten sulla oli pointti siitä, että ne niin kuin verot on aika kompleksisia. Joo, se on niin monimutkaisia siellä, että sellaiset niin kuin meidän tilanteessa olevilla ihmisillä on niin kuin 1000 sen veroilmoituksia, jota tehdään 9 kuukautta joka vuosi. eli että se, on niin kuin, se verolaki on niin monimutkainen monista syistä. Ja siellä on niin kuin se monimutkaisuus johtaa siihen, että liittovaltio ei koskaan saa niin kuin verojärjestelmään kerättyä yli 20% BKT:stä. Huolimatta siitä, että mikä se korkein marginaalivero on. Se on ollut 95% tai jotain sai tällä aikaa, ja sitten se on ollut 28%, ja siitä huolimatta se ei koskaan, ne verotulot on yli 20% BKT:stä. Ja sitten ei vielä, ne ei edes heilu sen korkeimman, se muutos ei ole niin kuin mitenkään korreloi sen korkeimman marginaaliveroprosentin ja sen verotulojen välissä, ei mitenkään korreloi. Ainoa, mikä selittää sitä, että kuinka lähellä päästään sitä 20% BKT:stä on se, että tuleeko realisoituja myyntivoittoja. Eli että siihen 20 on päästy silloin, niin kuin esimerkiksi 90-luvun lopussa tuli paljon pörssikurssit nousi ja ihmiset realisoi paljon. Sitten siinä
2007-2008 monet ihmiset joutuivat realisoimaan niitä voittoja, silloin tuli paljon, ja nyt sitten tässä, kun korona-aikoihin oli pörssikurssit nousi dramaattisesti ja tuli paljon kaupankäyntiin, niin silloin päästiin lähelle sitä 20%. Eli että se tulee niin kuin näistä amerikkalaisten liittovaltion verotulojen ne heilunta, niin se riippuu siitä, että paljonko siellä on niin kuin realisoituja myyntivoittoja. Ja jos niitä realisoitujen myyntivoittojen veroprosenttia nostetaan paljon, niin ihmisillä on se, että ne ei sitten vaan realisoi. Eli että se on vaikea. Eli tässä on niin kuin se, että siellä on niin kuin veronkorotuksella on niin kuin vaikea päästä yli sinne 20%. Joo. Tässä ehkä kuulijoille, katselijoille, tämä on tosiaan mun mielessä first world problems, koska tämä 20%, kun siellä lisätään tämän niin kuin paikallistason, eli näiden niin kuin osavaltioiden ja sitten näiden, mitä ne on, piirikuntia, counties, ehkä sellainen englanti käännös on parempi, niin siellä tulee noin 10%, siis jenkkien kokonaisveroaste on noin 30, kun meillä se on 42, ja siis meillä EU-vero on noin 1,5% siitä 42,5, että voi sanoa, että meillä on 41% Suomi-veroa ja 1,5% liittovaltioveroa, ja sitten taas niin kuin Amerikassa se on 20% liittovaltiota ja 10% paikallistasoa, mikä on muuten siis pointti, mitä mä haluan niin kuin tehdä aika usein tässä, koska se, että ihmiset ajattelevat, että tämä homma fiksataan Euroopassa niin liittovaltiolla, niin että se voisi sitä 1,5% liittovaltio-osuutta niin kuin kasvattaa jenkkien 20, siis sen, koska se maataso on jo niinku 10% jenkkitaso. Mutta joo, siis tämä on niinku mielenkiintoista tietyllä tavalla, se on niinku tosi sticky se tavallaan verotulo jenkeissä. Eikä tuossa vielä semmoinen pointti, että jenkit on ihan niinku perkeleesti varakkaampia kuin vaikka suomalaiset, että rikkain prosentti, esimerkiksi se porukka, mikä oli eilen siellä tukisäätiössä, niin edusti varmaan sitä, niin suomalainen niinku rikkain prosentti aikuisista omistaa 1,6 miljoonaa, kun se on Amerikassa semmoinen niinku 11 miljoonaa se keskimäärin, että siis varallisuuttahan on reservissä, okei se sitten sen tulouttaminen verojen kautta liittovaltiolle hankalaa. Eikä pelkästään siellä korkeimmassa 1%. Niin kuin esimerkkinä se, että nyt jos me asutaan siellä Bostonin alueella, niin puutarhuri laskuttaa $95 kastelutyöstä, missä joka mies pitää letkuu ja ruiskuttaa vettä, tuskaa. Ja se on $95 tunnissa, laskutetaan siitä. Suomessa saat varmaan sillä ison kaivinkoneen vuokrajamiehen kaivaa sillä, että siellä on niinku, nämä palkkataso on niinku, aivan huima nykyvaluuttakursseilla verrattuna esimerkiksi. Joo, mäkin kävin Miamiissa, niin olisi kyllä kallis, sitäkin ärsytti niin maksaa niitä ja tipit vielä päälle, että katsoivat pahasti, jos ei maksanut ainakin 20%. Niin, itsepalvelustakin maksat nykyään siellä 20% juomarahaa. Joo, no mutta vaikea, siis toi veropuolikin on sticky, että niin umpikujia on joka tapauksessa edessä, tämä ratkaisu nyt ei ole ihan obvious tässä, tietysti kun sitten tämähän on suhteellista peliä. Joo, niin jos jutellaan, mikä olisi sellainen, niin kuin vähän sellainen epämiellyttävä ratkaisu, niin. Kivulias ratkaisu, olisi se, että Yhdysvalloissa puolet perheistä maksaa joko nolla tai negatiivisen liittovaltion tulovaron. Eli että se on myös sellainen, mitä varmaan Suomessa ei hirveän ymmärretä, että Yhdysvalloissa liittovaltion tasolla on niin kuin korkein veroprogressio. Se on progressiivisin verosysteemi, mitä mä oon ikinä nähnyt missään. Eli että siellä on niinku, että puolet ei maksa mitään, tai saa rahaa netto saajia verottajilta. Eli tässä on niinku, sieltä varmaan saadaan se 1% lisää, että päästäisiin aina systemaattisesti tähän 20%. Eli meidän pitää saada 9% kasaan, jostain 1% tulee siitä, että nostetaan pienitulosta ja keskitulosta verotusta. Ja sitten yhtiöiltä ja korkeatuloisilta voidaan myös nostaa, mutta niiltä pitää nostaa sitä sillä tavalla, että otetaan niin sanottu tax credit ja tax expenditures, sellaisia niin kuin tukia, yritystukia, mitkä on niin kuin naamioitu verovalennukseksi, ne poistetaan. Mutta silloin me saadaan varmaan 1% lisää. Sitten me saadaan, tämä on tietenkin todella niin kuin, epämiellyttävä ratkaisu, mutta meidän pitää vaan niin kuin nostaa eläkeikää, ja pienentää sitä, että mitä sairausvakuutus korvaa. Me saadaan varmaan 3% sieltä, ilman että se niin kuin systeemi romahtaa, ja niin perusterveydenhuoltoa ei ole. Eli nyt meillä on 4% ratkaistu tästä 9%.
Sitten Yhdysvalloissa ei ole tällä hetkellä arvonlisä- tai liikevaihtoveroa. Ja liittovaltiotasolla. Liittovaltiotasolla. No, suuressa osassa osavaltioista on liikevaihtovero, mutta se on niinku tyypillisesti sellaista 5%. Eli me voidaan laittaa sinne hyvä kehitysmaa keskitaso arvonlisävero, joka kerää 4%. EU:ssa kerätään 8%. Suomi on maailman toisiksi korkein 25,5. Niin, siis joo, tuolla veroprosentilla, mutta se on niin kuin EU:ssa, mun muistaakseni on 8% BKT:stä kerätään tällä value-added-taxilla, eli arvonlisävero alvilla. Ja meillä sen takia, koska meidän byrokratia on niin kuin epäpätevä, no edelleen etätöissä siellä liittovaltion byrokratia, ja meillä on nämä osavaltioiden liikevaihtoverot jo olemassa. Mä ajattelin, että realistisesti me voidaan tehdä tällaisella liittovaltion liikevaihtoverolla, koska mä en usko, että ne pystyy niin kuin hallinnoimaan sellaista arvonlisäverosysteemiä siinä. Tai sitten, jos oikeasti, nythän näyttää, että ainakin näillä Polymarkettien ja muiden veikkauksissa Trumpi voittaa, niin jos se nyt on tosissaan, niin sehän on niin kuin ulkomaisille tuotteille sales tax, tämä hänen tariffs. Eli sehän voi olla Trumpin ratkaisu. Niin, siis nyt tässä näistä lupauksista, mitä tehdään molemmilla puolilla tästä poliittisessa kampanjassa, niin mä en tiedä, pitäisikö niille niinku uskoa yhtään niihin lupauksiin. Todennäköisesti ei. Että ne voi jättää ihan huomioimatta. Katsotaan sitten niinku tammikuun puolen välin jälkeen, että mitä oikeasti tapahtuu. Ja se ei varmaan niinku korreloi yhtään näiden lupausten kanssa. Joo, siellä on se Siellä on esimerkiksi sanottu nyt, että yksi ehdottelee sitä, että tehdään jonkunlainen Bitcoin-vakuutus tai joku osalle väestöä, ja toinen ehdottelee sitä, että ylitöistä ja juomarahoista ei tarvitse maksaa velkoja. No mä alkaisin sitten vaan tekemään pelkästään laskuttaa ylityötunneilla tehtyä juomarahoja. Mä luulen, että se Trumpin edellisellä kaudella tehty tämä tax cut, niin sehän erääntyy. Niin siis se on, jos Kamala voittaa, niin se varmaan kyllä ei jatka sitä. Mä veikkaan, että sieltä, se on niinku ehkä semmoinen todennäköisin hardcore. Joo, eli tämä Tax Cuts and Jobs Act of 2017, niin siinä itse asiassa tilkittiin aika paljon porsaanreikiä tässä verosysteemissä. Se oli sinänsä hyvä puoli. Ja se on sellainen, että se ei kokonaan erään. Okay. Eli että siinä on esimerkiksi yritysvero on 21 mun käsittääkseni pysyvä. Joo. Ja sitten suuri osa monet näistä porsaanreikien tilkinnöistä on pysyviä, ei kaikki. Joo. Eli että siinä on jonkun sortin neuvottelu tulee siitä, että mitä sitten tehdään. Joo, toi oli muuten, kun sä sanoit, että näissä on, tai sitten hauskuttaa yleisöä sillä, että niin kuin senkään vuoksi nämä niin kuin systeemit ja muutu, että kun nämä on niin järkyttävän legalistia, että vaan niin kuin huippulobbarit saa niitä läpi, niin mulla oli siis toi Catherine Rayleigh niin kuin vieraana, joka on puffasi 401k:tä tai rahastoeläkettä Suomeen, niin hän sanoi, että hän oli ollut tavallaan lobbarina tai onkin siellä myös, niin sanoi, että ne usein vedetään just noin niin kuin nämä actit vedetään verolakien läpi, koska silloin sä vältät sen niin kuin, senaatin filibusteri, että sä voit vetää niin kuin Joo, tämä prosessi niin sanottu reconciliation. Joo. Eli jos se täyttää tietyt ehdot, niin. Ja se voidaan katsoa, että se on niin kuin rahan käyttöön, verotuloihin tai rahan käyttöön liittyvää, niin sitten sen jälkeen, tai senaatti ja edustajahuone, molemmat niin kuin ne hyväksyy erilaisen lain. Sitten sen jälkeen prosessissa, missä ne sitten käydään konferenssissa, että miten nämä yhdistetään samanlaiseksi, sitten äänestetään. Tämän prosessin jälkeen se voidaan tehdä niin kuin yksinkertaisella enemmistöllä. Joo, ja hän sanoi, että sitten se trendi oli vaan, että sinne niin kaikkea tauhkaa laitetaan lisää. Ja jossain vaiheessa jengi huomasi, niin kuin rupesi kapinoimaan sitä vasta, että se nyt tällä voi kaikkea niin kuin paskaa vetää läpi koneistosta. Mutta se lait on helvetin monimutkaisia. Joo, ja se on yksi niistä syistä. Ja sitten sellainen niin kuin merkittävä etu USA, jos me lasketaan nyt, että me ollaan saatu 8% näillä toimilla, tästä 9% tehty, 1% puuttuu. Amerikkalaisilla on sellainen niin kuin merkittävä kilpailuetu, että ne sais sinne korkeasti koulutettuja maahanmuuttajia ihan mielettömästi. Esimerkiksi. Niin, H1B-prosessissa ne ottaa 160 000 muistaakseni per vuosi, ja siinä on nyt 750 000 hakijaa. Ja sinne pystyy hakemaan vaan periaatteessa H1B-prosessilla sellaiset, jotka on tehnyt esimerkiksi master's degree, korkeakoulututkinnon Yhdysvalloissa, tai sitten sellaiset, jotka on jo töissä sellaisessa firmassa, millä on merkittävät toiminnot sekä USAssa että kotimaassa. Eli se on ihan pieni vaan määrä näistä koulutetuista ihmisistä. Jos mä pääsisin hoitaa tätä systeemiä, niin mä joka kvartaalin lopussa
ihmisillä on työtarjous USAsta, niin ne vois hakea tätä H1B:tä, ja mä ottaisin myös neljännesmiljoonan per kvartaali loppu, ja rankkaisin ne vaan sen minimikompensaation perusteella. Ottaisin 2500 parhaiten palkattua sisään joka vuosi, ja me saataisiin varmaan, se raja tulisi varmaan johonkin 150 000 dollaria per vuodessa se kompensaatio, mikä on 3 kertaa niin paljon kuin keskimääräinen amerikkalainen. Mikä tarkoittaa sitä, että jos me ottaisiin 3% väestöstä per vuosi sisään, me saataisiin PKT-kasvu menisikin 2%–3%. Me saataisiin prosenttiyksikkö PKT-kasvua tällä prosentilla. Ja muilla mailla maailmassa ei ole tällaista mahdollisuutta. Joo, ikävä kyllä. Varsinkaan siis näillä veroasteilla, kun meillä tavallaan tulee sellainen verokuorma, joka helkutin veroa, mutta sä viihdytit sitä, että ei se pelkästään veroista ole kiinni, kun niin. Englanninkielisellä maailmalla on ollut aina etu sillä, että ne on saanut niin kuin parhaat maahanmuuttajat, ja niiden tulot nousee, kun ne oppii kieltä. Eli jos sä muutat englanninkieliseen maahan, sanotaan nyt Yhdysvaltoihin, niin sä opit kielen, jolla sä voit toimia mistä tahansa maailmassa, että sä oot motivoitu siihen. Sulle maksetaan dollareissa, mitä sä voit käyttää missä tahansa maailmassa, ja sulle maksetaan 2 kertaa niin paljon niitä dollareita, mitä sulla kotimaassa maksetaan. Niin. Näin se on, niin sä viihdytit sitä, että tämä Zoomin perustaja, mitä se 8 kertaa haki. Taisi olla 18, ja niistä 8 niistä hylättiin, ja silloin 90-luvun lopulla. Ja se sanoi, että mä jatkan tätä hakemista ja tänne tulemista niin kauan, kunnes se kielletään täysin multa. Ja 99 se sai sitten niin kuin pysyvän viisumin sinne. Joo. Ja nyt se on Zoomin perustaja samalla tavalla, jos Nvidia, niiden perustaja taivanilainen maahanmuuttaja. Ja hänen serkku käsittääkseni on myös Taiwanista, joka vetää AMD:tä, toinen näistä isoista. Googlen toinen perustajista on Venäjältä, Sergey Brin. Elon Musk on tuolta Etelä-Afrikasta. Maksoi yhdessä kvartaalissa muistaakseni 11 miljardia dollaria veroja, jos muistan nämä oikein. Niin se, että jos amerikkalaiset voi avata ovet ja tollaisia tyyppejä tulee sisään, niin onhan se niinku ihan kohtuuton kilpailu. On, ja sitten tämä on voinut vanhentua, mutta mulla on ollut pari kertaa Juri Engeström vieraana, niin hän oli joskus hän niin tämmöisen Yes Venturesin perustaja, hänellä on tämmöinen Catherine Fake, niin kuin hyvin menestynyt venture capitalist vaimona, ja sitten jossain ajattelin, että tullaanpa Suomeen, niin jumalauta ne pistettiin niin kuin normimikrijonoon, että niin kuin, ei helvetti, että tämä on vielä siis niin kuin, että could be worse, että tavallaan Suomessa ei ole kyllä niin kuin yhtään pelisilmää ollut tässä tätä hommassa. Joo. No mutta jos mennään Amerikkaan, niin sitten se, jos ajatellaan, että minkä takia mä odotan kriisiä, koska jos on tollaiset mahdollisuudet maalla, miksi mä odotan kriisiä? Koska kukaan ei suostu mihinkään näistä toimista. Poliittisesti ne on täysin mahdottomia nämä välttämättömät toimet, paitsi jos saadaan kriisi. Eli mun idea on se, että nyt kun saadaan jonkunlainen valtion velkakriisi aikaa, sitten tehdään nämä ratkaisut, kriisi ratkeaa, ja sitten sen jälkeen niin kuin, Yhdysvallat pystyy ihan mihin tahansa, kun tämä ratkaistaan, että se on, niin kuin, sit se on tosi optimistinen, voi olla sen kanssa. Ja mitä aikaisemmin tämä kriisi tapahtuu, niin sitä helpompi se prosessi on. Eli että mahdollisimman nopeasti nyt velkakriisi sinne, ja se on, niin kuin se on se bull case. Joo, niin, no mitäs tämmöisiä voisi olla sitten? No esimerkiksi se, että jos saadaan jonkunlainen rahoitusmarkkinoiden kriisi, missä korkeat korot, 30 vuoden korot, pitkät korot nousee esimerkiksi 5–15%. Ja siihen amerikkalaiset heräisi, jos asuntolainakin alkaa olla 18% pitkä asuntolaina, ja siihen tulisi sellainen poliittinen kriisi, että jotain tehtäisiin. Se ei hirveästi niin kuin pitkältä tähtäimellä haittaisi amerikkalaisia, jos isompi taantuma tulisi Yhdysvaltojen ulkopuolelle, jos Yhdysvalloissa on velkakriisi. Eli tämä olisi yksi vaihtoehto. Muitakin vaihtoehtoja, että esimerkiksi 2035 tämä Social Security Trust Fund, mistä puhuttiin aikaisemmin, eli kansaneläkkeet, että jos ei jotain ratkaisua tapahdu, niin oletettavasti 2035 kansaneläkkeitä joudutaan leikkaamaan 25%. Okei, se on myös sellainen tilanne sitten siellä, että siinä vaiheessa niin kuin aletaan hakea oikeasti ratkaisuja ennen kuin tämä tehdään. Eli että tällaisia vaihtoehtoja on tällä kriisillä. Joo, siis kun kuuntelee näitä presidentinvaaleja, niin aina välillä hän heittää, kun rikkaat tyypit on siirtynyt Teksasiin sieltä Kaliforniasta, niin
että tämä Red Flight, niin että niin ne vaan sitten ilmoittaa, että Texas vaikka tästä lähtee kävelemään tai jotain tämmöistä, että siis niin kuin, olisi tästä tämmöinen itsekäs ratkaisu, että se niin kuin, tavallaan se tulee tämmöinen devaluation, mutta se taitaa nyt olla aika pitkissä puissa. Että. Joo, ei, mun niin kuin yleisohje siis niin kuin amerikkalaisille ja ulkomaalaisille, että ei kannata laittaa sitä telkkaria päälle. Niin kuin viimeisen 3 kuukauden aika, viimeisen 3 kuukauden ennen vaaleja. Siis mä katson jopa niin kuin Kamala Harris meni niin kuin Foxiin ottaa turpiin, että siis tämä on ihan perversiä tämä mun kiinnostus. Mähän siis niin siis älä katso sitä, mutta jos katsot sitä, niin älä sen perusteella tee mitään sijoituspäätöksiä. Joo, näin on siis. Mulla on jenkkipaino ollut. Mä muuten siis joskus Lontoossa, oli vähän sillä, että nyt laitetaanpas vähän niin kuin Japania ja muuta. Sitten mä vaan tajusin, että eihän tämä nyt näin mene, että katsotaan se globaalit painot, mitä näillä on. Sitten vedetään niin kuin niiden perusteella ja on muuten ollut aika hyvä strategia ihan vaan, niin kuin jenkkipaino pitää ihan vaan siinä maailman 60 pinnan painossa, että ei ole yhtään harmittanut tuottoja. Joo. Mä en tiedä muuten tuossa, minkälaisia strategioita sulla oli siellä. Arrow Streetissä oli varmaan vähän enemmän sofistikoituneempia kuin tuollaiset, että niin kuin perusallokaatiot. Niin, no joo, se yksi juttu, mitä se Arrow Street on niin kuin erikseen, niin kuin me ei puhuta niin kuin mistään meidän sijoitustrategioista, mutta jos ajatellaan, että tämä on mun omaa portfolio, henkilökohtaista portfolio, mähän en ole enää Arrow Streetillä töissä, ja mä saan itse nyt 2,5 vuotta saanut tehdä omia sijoituksia itse, mitkä oli ihan rapakunnossa ennen sitä. Mutta mä sanoisin, että jos mun puheiden perusteella joku sanoo, että mä oon tällainen Dr. Doom, niin portfolion perusteella mä oon kuin Dr. Boom. eli ainoa, mitä mä oon niinku välttänyt, on niinku näiden Yhdysvaltojen ja Euroopan valtion velkakirjoja. Niin. Että niitä mulla ei ole. Mutta osakkeita ja kavereiden hedge fundeja ja ei paljon kiinteistöjä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että mä oon niin sanotusti näissä tällaisissa kasvu- ja riskiasseteissa ihan kokonaan siellä. Mä oon ruvennut nyt pistää vähän, siis mä oon ruvennut sitä aika diversifikaatiota miettiä, että mä käyn niin tykkää bondeista, niin, mutta mä oon niin private equity ruvennut lisään sitä allokaatiota. Ei niinkään niin diversifikaatio mielessä, vaan sen niin tuottopalautusprofiili on ehkä vähän niin kuin vähemmän volatiili kuin tuo equity, että osana sitä osana sitä equity-portfoliota. Siis se on niin kuin illuusio se, että private equity, jos sä ostat firman ja laitat sinne tosi paljon, voi lainaa paljon rahaa sinne, niin on aina se oikeasti niin kuin volatiiliratkaisu. Mutta jos sä haluat replikoida tämän tällaisen private equity tuottoprofiilin itse osakemarkkinoilla, niin osta osakkeita ja rahoita se, ota vähän niin kuin velkavipuusia, ja sitten et 5 vuoteen avaa sitä tiliä, et katokaan. Joo, siis tommonen. Sitten sä saat tämän private equity tuottoprofiilin sieltä. Mielessä se oli niinku samalla tasolla 5 vuotta, ja sitten se oli varmaan vähän korkeampi, kun sä avaat seuraavan kerran sen. Joo, on toi siis vähän, siis Warren Buffett-strategia, jos palataan tähän famaan, niin niin kuin S&P vähän pienempi, mutta velkavivulla, niin laatuyhtiössä, niin tietyllä tavalla toi on niinku, mutta mä oon kyllä vetänyt aika niinku, just siellä niinku jenkki ETF-riskillä sitten ja aika tyytyväinen siihen ilman siis sitä vipuakin. Että. Ja sitten kun mulla on Englannin eläkerahasto, niin siinä mä vasta onkin ottanut niinku riskejä, koska se on tavallaan semmoista pitkää rahaa, niin se ei voi koskea. Eli se psykologisesti on tärkeää, että jos sä voisit niinku likvidoida sen, niin sitten siinä on pieni riski, että vaikka aivot sanois mitään, niin sitten sä kuitenkin voit jossain tilanteessa epäoptimaalisesti koskea siihen portfolioon. Joo, mutta näin on. Sitä sua haastettiinkin siinä paneelissa, että no, jos sulla nyt on tämmöinen keissi, niin miksi se sitten sorttaa. Niin, mutta tämä efektihän ei ole, niin kuin sanoit tästä tehokkaista markkinoista, että se voi olla vinossa tämä systeemi vaikka kuinka kauan. Että. Niin ja niin kuin mä oon suht varma, että jonkunlainen velkakriisi tulee Yhdysvalloissa, niin se on lyhytkestoinen ja se tapahtuu 15 vuoden päästä. Niin. Että kannattaako tässä niin kyykkiä shorttipositiossa 15 vuotta? Mun mielestä ei. No ei todellakaan. Että keulaportti auki vaan sinne, niin katsotaan mitä tulee. Onhan sitten maailmassa aina jotain kriisejä. Ja jos katsotaan niin 100 vuotta taaksepäin, maailma on ollut täynnä kriisejä ja osakkeet on tuottanut selvästi enemmän kuin bondit. Näin. No sitten jos kevyesti mennään uncomfortable zoneille sulle, niin täällä Euroopassahan sitten nämä menee luvut huonommin. Eli siis nyt Saksa on pitkään ollut jopa 10% taseen ylijäämää vetävä maa. Nythän se on niinku rämähtänyt melkein nollille, koska se niiden toi autoteollisuus ja energiateollisuus on ollut aika niinku katastrofaalisia huonosti manageerattuja tässä viime vuosina. Mutta eikö nämä niinku EU-tasolla tai eurotasolla, jos näistä katsoo, niin
pitää aina katsoa vähän niin kuin erilleen Saksasta, mutta se niin kuin lähtökohta voisi olla, jos otetaan nyt se Saksan hyvin aikojen tulona mukaan, niin tämä perusjäämähän voi olla niin kuin jopa balanssissa, eikö? Joo, siis se, että jos teet tällaisen samanlainen laskelma kuin ei EUlla, vaan tälle euroalueelle. Joo. Jos tehdään euroalueelle samanlainen, me lähdetään noin 1% perusalijäämästä nyt. Sitten me normalisoidaan siihen normaaliin 9,5% työttömyyteen. Sitten laitetaan sinne puolustusmenoja, ei kaksinkertaista, vaan laitetaan vain 1 prosenttiyksikkökin vaan lisää. Tosi kielistä. Niin, ja se on niin kuin aliarvio. Sitten laitetaan vaan saman verran lisää näitä ikääntymisessä johtavia menoja kuin mitä me oletin tuonne USAan. Ja tietenkin Euroopassa on niin kuin tosi paljon vaikeampi ikääntymistilanne. Sieltä 2% sinne lisää, niin me päädytään sellaiseen 6,5% normalisoituun perusalijäämään, joka on, niin kuin sanotaan, että se on noin 2/3 siitä. Mutta minkä takia Euroopassa tilanne on vaikeampi, on se, että mikään näistä ratkaisuista, mitä meillä on käytettävissä Yhdysvalloissa, ei ole käytettävissä Euroopassa. Et me ei saada rajoja avaamalla tänne Elon Muskeja tai Jensen Huangeja tai tällaisia. Me ei saada niitä tänne. Me ei voida laittaa arvonlisäveroa, koska meillä on jo arvonlisäveroa ja me otetaan 8% PKT siitä vuodesta. Ja meillä on toi syntyvyys niin paljon matalampi kuin USAssa. Eli että EUn osalta se niin kuin kasvu- ja korkotilanne on paljon vaikeampi ja sitten sen perusalijäämän kannalta ei ole mitään ratkaisuja. Niitä ratkaisuja, mitä Yhdysvalloissa on mahdollista tehdä, vai poliittisesti vaikeita ratkaisuja, mutta niin kuin oikeita ratkaisuja, niin niitä ei ole. Plus sitten siinä sun yhtälössä se tavallaan se pavotekijä, eli se tuottavuuden kasvun ja tavallaan reaalikoron yhtälö on niin kuin pysyvästi miinuksella, koska se reaalikorko on miinuksella ja se tuottavuus on niin kuin nolla. Tuottavuuden kasvu on Euroopassa ollut niin kuin viimeiset vuosikymmenet noin puolet siitä, mitä se on Yhdysvalloissa. Ja väestönkasvu on kantaväestölle niin kuin negatiivinen. Ja sitten jos amerikkalaiset maksaa 2% reaalikorkoa, niin mun mielestä eurooppalaisten pitää maksaa vähintään 1%, niin kuin jos on yhtään avoimia nämä pääomamarkkinat. Eli että se on vaikeampi osa tätä yhtälöä. Ja sitten täällä ei ole mitään ratkaisuja. Sanon, Amerikassa ei ole helppoja ratkaisuja, täällä ei ole mitään ratkaisuja. Ja nyt tämä oli tämä Dr. Doom. Mutta portfoliossa on kuitenkin eurooppalaisia osakkeita. Joo, kyllä. Siis mä itse joskus ajauduin tähän niin kuin valuuttakurssipohdintaan, niin mä osallistuin tämmöiseen talouskilpailuun, jossa Lontoossa pyydettiin ratkaisuja euro-ongelmalle, niin mä kehitin tämmöisen EQ2, eli tavallaan, että tuotaisiin rinnakkaisvaluutat sen niin kuin euron ympärille ja määriteltäisiin euro korivaluutteina, ja sitten annettaisiin tavallaan sen, sitten meillä voisi olla niin kuin eurovelkaa, mutta sitten on niitä paikallisia velkoja, niin tämä systeemi mahdollistaisi sen niin kuin tavallaan pomminpurun, että kuitenkin sitä euroa niin kuin käytetään, mutta sitten se voitaisiin vaan niin kuin heivata siitä systeemistä irti ja palata tätä kansallisvaltioiden kauppaliittoon. Eli tietyllä tavalla niin kuin ejektoidaan se tavallaan mätä eurovelka siitä systeemistä, että kukaan ei vaan niin kuin tätä maksa niitä sitten. Joo, mun mielestä niin kuin euro ei ole Euroopan ongelma. Se euro on niinku ihan, se voi olla hyvä asia, tai voi olla huono asia, mutta siinä ei viisari värähdä niin paljon kuin mitä täällä tarvitsisi värähtää. Et mun mielestä niinku liikaa ihmiset keskittyy euroon ja siihen, ja onko se euro hyvä vai ei. Todellisuudessa pitäisi keskittyä siihen, että miten tuottavuus saadaan kasvamaan ja miten saadaan niinku väkiluku kasvamaan ja tuottavia, miten tämän saadaan lisää tavalla tai toisella korkean tuottavuuden ihmisiä. Ja tällaisiin asioihin pitäisi keskittyä paljon enemmän kuin siihen, että mitä euroja me käytetään, että onko se oravan nahkoja vai liiroja, ei siellä ole niin mitään väliä. Ei, mä mietin tätä, kun tavallaan pelissä. Tässä siis on kuitenkin siis suvereenit valtiot, ja sitten meillä on tämmöinen konstruktio, joka ei ole oikein kunnon liittovaltio, ja siis niin kuin mä sanoin, niin se yleensä ihmiset ajattelee, että sinne voitaisiin ottaa velkaa, mutta kun meillä on ne veroasteet on 40% ja se on 2% siellä liittovaltio, niin me ei voida luoda toista 40% sinne tätä veroastetta sinne niin kuin liittovaltioon. Mutta me voidaan niin kuin sinne hivuttaa jotain niin kuin vastuita ja sitten tavallaan disownata se on niin kuin kiehtos mua niin kuin vaan tällä teoreettisena ratkaisuna. Mutta se on niin kuin, eihän maailman historiassa oikeastaan ollut tällaista täydellistä valuuttaa tai ikinä. Ainahan siinä on ollut jotain ongelmia. Siitä huolimatta niin kuin, maailma on nyt kuitenkin
niin kuin edistynyt, jos katsotaan 150 vuotta taaksepäin, 50 vuotta taaksepäin, niin tämä on kaikki niin kuin talous kasvanut ja materiaalinen elintaso on noussut tosi paljon. Et mun mielestä on niin kuin liian paljon Euroopassa keskustellaan siihen, että onko euro hyvä tai huono tai miten sitä korjataan, ja liian vähän siihen, että mikä se estää sen reaalikasvun täällä, niin kuin se tuottavuuden kasvu. Näin on, ja siis täällä oli toi herra King, entinen Bank of Englandin toi johtaja, hänellä on suomalainen vaimo, niin hänellä oli tämmöinen Alchemy of Money niin kirja, niin siinä oli muista ihan hyvä terve konstruktio, eli että siis eihän sun tarvitse valuuttaa olla, niin kuin, siis transaktioita ei tarvitse maksaa niin kuin valuuttana, että sulla voisi olla niin kuin arvopaperikukkaro, josta saa vaan niin kuin realisoit kamaa. Eli niin, tällä mä siis ajattelin itse, en mä ajattelin, että mulla on euroja. Se on niin kuin irrelevanttia mulle. Mä itse asiassa on tosi tyhmää, jos mulla on euroja missään, koska se pitää sijoittaa johonkin, joka tuottaa positiivista yieldia. Ja tavallaan, niin kuin, miksi ei kaikki ajattelisi näin, että sulla on vaikka tämmöisiä niin kuin omistusoikeuksia, josta sitten likvidoidaan transaktioita varten kamoja. Niin, jos näin ajattelee, niin tavallaan se tekee myös tästä niin kuin valuutasta vielä vähemmän relevantin. Että mä aina ihmettelin joku, Suomessakin kirjoitellaan vaikka Ruotsista, että mitä ne nyt siellä kun ottaa noin pehmeitä valuuttaa. Että kuka rikas ruotsalainen niin ajattelee sillä, että sillä on joku kruunutili, että se on niin kaikki sijoitettu suunnilleen. Tai sitten se on vähän tyhmä rikas ruotsalainen. Niin, eilen siinä paneelissa, kun juteltiin Euroopasta, niin joku sanoi, että paneelikeskustelussa tuli pessimismin Suomen ennätys, mikä on automaattisesti myös maailman ennätys. Me ollaan sen verran pessimistejä. Niin nyt mä mietin, että mitään positiivista täällä olisi niin Euroopassa. On se, että katsottaisiin, että Euroopassa ehkä niin positiivinen asia, mitä voi sanoa, sen, että täällä on kuitenkin eri maita. Ja jos niin kuin eri maat, Suomi esimerkiksi, katsoisi ympäristöä, että missä maissa asiat nyt toimii. Ja sitten yrittäisiin vähän kopioida sieltä. No tässä on lähellä Ruotsi. Ruotsi on kapitalismin Euroopan mestari, ja ne tekee kaiken niin suurin piirtein oikein, kun pystyy näissä talousasioissa nykyään, niin sieltä kannattaisi kopioida paljon malleja. Espanja on yksi niin kuin kasvumoottoreita Yhdysvalloissa, Euroopassa, ja sieltä katsoa, että miten niin kuin työmarkkinat, miten koulutus, ja miten niin kuin sieltä niin kuin nuori ihmisiä menee vähäksi aikaa ulkomaille töihin ja palaa takaisin ja tällaista. Puola on yksi kasvumoottori, pitäisi katsoa sitä, että miten saadaan niin kuin, talous kasvamaan, että Puolassa se on kasvanut. Ja tällaiset, niin kuin yksi positiivinen juttu Euroopassa on se kuitenkin, että täällä on kuitenkin diversiteettiä maiden välillä, että jos maat katsoo, että hetkonen toi näyttää toimia ja toi ei toimi, että kopioidaan niitä toimivia malleja ja hylätään ne toimimattomat mallit. Joo, ja Irlantikin pärjää hyvin, että tavallaan ja Espanja ja Irlanti oli niitä piiksmaita ja tavallaan molemmat on niinku ottanut sieltä niinku kuopasta, missä Suomi on nyt. Että siis tässä mä niinku toitotan niinku veroratkaisuja kyllä itse, että tavallaan ei kannata olla niinku maailmanmestari näissä veroasteissa. Ja sitten taas tavallaan tämä niinku koulutetun porukan pitäminen maassa sitten, ja sitten maahan tulevan porukan pitävän niinku vähän niin kuin ne jenkit, että poimittaisiin se paras prosentti jotenkin meille. Niin mutta on tässä tosiaan, mainitsit Italian, niin tavallaan, että se niin kuin ihan pähkähulluja ratkaisuja, että tavallaan nämä startupit. Niin eilen juteltiin sitä, että Italiassa on sinänsä niin kuin, taas sellainen varmaan ihan hyvä idea alun perin, mutta siellä niin kuin, yrityksiä arvioverotetaan, tai ne voi sanoa, että arvioverotetaan sen pääoman, sinne yrityksellä laitetun pääoman osalta, mutta se on niin kuin, käytännössä tarkoittaa sitä, että startupin tekeminen Italiassa on erittäin vaikeaa, koska se arvioverotus, se arvioverotetaan sen niin kuin jyrkästi tappiollista firmaa sen perusteella, että paljonko sä oot laittanut rahaa sinne. Joo. Ja eihän sellaista kukaan, niin kuin venture capital sijoittaja halua sellaiseen paikkaan sijoittaa. Joo. Ja sitten jos sä haluat siitä pois siitä arvioverotuksesta, niin sitten siitä tulee erittäin byrokraattiset verotarkastukset sen jälkeen. Et sen takia itse asiassa me me tehty vähän venture capital sijoittamista, me tunnetaan tällaisia niin kuin startup-firmojen perustajia monista eri maista, mutta nyt ei tule mieleen yhtään ainoata italialaista startuppia tai startup-perustajaa, joka on perustanut Italiassa sen. Joo, ja tämä on muuten siis tätä varoituspäätteelle, jotka täälläkin on, että tämä Sanna Marinin YL-uudistus, siinä on vähän tuommoista vibaa, eli tehtiin tämmöinen niin kuin yrittäjän uudistus sillä, että nämä työeläkeyhtiöt arvioverottaa tai arviolaskuttaa sen 24 tai sinne päin YLin sillä
palkalla, minkä sinun olisi pitänyt vastaavasta duunista tehdä, kun aikaisemmin se oli sillä, että sä pystyt ilmoittamaan itsellesi tätä 9 tonnin tätä laskennallisen palkkatuloa, josta otetaan se. Joo, jos on joku, sanotaan, jos on 20 vuotta vaina kassavirtapohjainen yritys, niin se voi olla ihan niin kuin järkevä ratkaisu. Mutta jos sä teet startupia, missä sulla on niin kuin 1 miljoona vuodessa revenuet ja 3 miljoonaa kustannuksia, niin sitten se todennäköisesti ei välttämättä ole niin kuin se oikea No ei ratkaisu. Todellakaan, ja siis se tavallaan niin kuin henkinen, tässä on niin kuin tätä Italian vibaa, että siis niin kuin tätä jotenkin väistellään. Meillä on niin kuin oikeistohallitus, joka pystyisi tänne fiksaa, mutta siis sitä jotenkin, koska näillä työeläkeyhtiöillä on iso valta Suomessa, niin tästä ei oikein haluta keskustella. Mä haluaisin, että tästä avataan niin kuin oikea kysymys, että ei siitä tule tämmöistä niin kuin pientä Italia-ongelmaa Suomeen vähän vahingossa. Joo, niin siis pienellä verolajilla voi tehdä ison vahingon, jos sillä blokkaat startup. Näin on, koska siis se on vaan niin kuin vähän hölmöä, että jos mä vaikka antaisin enkeli rahaa firmalle ja niin kuin niiden kakkosrahan käyttöön on niin kuin perusteen YL, niin niin vähän semmoinen niin kuin, ei musta niin kuin hyvä niin kuin nettopositiivinen investointi niin kuin murrahalle. No joo, mutta hyvä juttu. Mulla on ollut vieraana Tuomo Vuolteena ja me ollaan keskusteltu First World Problems, eli siis sitten, että 35 biljoonaa dollaria Amerikan liittovaltiovelkaa. Luksuselämän ongelmia. Joo, mutta siitä huolimatta meillä molemmilla on niin kuin merkittävä, sulla on vähän merkittävämpi osakesalkku Amerikassa. Kiitoksia, ja mä ehdotan, että mennään tuonne sisäpiirin puolella, ja mä ehdottaisin, että mulla on paljon niin kuin kauppatieteen maisteriopiskelijoita tässä, niin että jos kuitenkin haluaisitte harkita tämmöistä niin kuin akateemista uraa, niin tässä meillä on tuommoissa elävä esimerkki siitä, että se voi yhdistää tämmöiseen niin kuin hyvinkin kaupalliseen rahoitusmarkkina-uraan, eli kun taas sitten mä menin niin kuin suoraan investointipankkiin ja niin kuin, voin tunnustaa, että tämä sun tie oli kannattavampi, niin mennään tuonne sisäpiirin puolelle ja jutellaan, annetaan muutama vinkki sitten. Yleensäkin siis muuten meidän aikana niin jengi oikein yritti mennä sinne jonnekin Goldman Sachsille tai Credit Suisselle tai Nykkiin tai Chicagoon, niin vähän niin kuin voisitte yrittää niin kuin tätä samaa henkeä tuoda takaisin Suomeen, että mun mielestä siitä olisi hyötyä, että mennään sinne sisäpiirin puolelle. Kiitoksia Tuomo. Kiitos.